Noin, eli tosiaan nyt sinne konkreettiseen, sensitiiviseen kohtaamiseen. Ja siitä on tästä vähän puhuttukin tänään, eli lähtökohtanahan tulisi olla se, että kohdataan ihan kaikki asiakkaat sensitiivisesti riippumatta siitä, mitä tietoa meillä on heidän mahdollisista taustoistaan, identiteeteistään tai muistakaan henkilöön vaikuttavista tekijöistä. Ja ehkä sellaisena niin kuin päällimmäisenä kommenttina tähän heti se, että se sensitiivinen kohtaaminen on jo sitä nuoren hyvinvoinnin tukemista. Mutta tärkeintä ammattilaisena on tietää se, että jokaisella on oikeus määritellä tai olla määrittelemättä itsensä, määritellä oman identiteettinsä sisältö, eli mitä se oma identiteetti ja vaikkapa se käsite, jota sitä käyttää, niin mitä se juuri tämän henkilön, tämän yksilön elämässä oikeastaan tarkoittaa. On myös oikeus muuttaa identiteettiä tai sen määrittelyä, tästä puhuin myös jo vähän aiemmin. Ja tosiaan niin kuin tuossa Linnean ja Julian osuudessa myös tuli esille se, että jokaisella on oikeus tai tulisi olla oikeus valita itse se, milloin tulee ulos kaapista tai tuleeko ollenkaan. Ja tosiaan siinä käsiteltiinkin vähän sitä, että miten joskus esimerkiksi tällaiset rikostapaukset saattaa aiheuttaa tilanteen, jossa täytyykin tulla kaapista ulos itselle jotenkin epäsuotuisassa tilanteessa. Mutta olisi tosiaan tärkeää, että siinäkin pystyttäisiin pysäyttämään se tilanne hetkeksi ja miettimään, että mikä siinä epäsuotuisessa tilanteessa olisi se niin kuin vähiten huono tapa hoitaa se kaapista ulostulo. Mutta tosiaan ammattilaisella, kuten ei kellään muullakaan, niin ei ole oikeutta autata niin sanotusti, eli tuoda nuorta väkisin tai ilman hänen lupaansa ulos kaapista missään tilanteessa. Ja tärkeitä kysymyksiä seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuoleen liittyen ammattilaisena on siis se, että et voi kysyä asiakkaalta, että mitä se sinulle merkitsee ja erityisesti millaisia tarpeita siitä sinulle nousee. Ja tietenkin aina siihen työskentelyn kontekstiin liittyen. Kaikissa tilanteissa se seksuaalinen suuntautuminen tai sukupuoli ei ole hirveän merkityksellisiä, mutta erityisesti jos puhutaan vaikka seksuaaliväkivallasta tai muusta väkivallasta, jotka on jo valmiiksi haavoittavia tilanteita, niin voi olla hirveän tärkeää sieltä kartoittaa se, että liittyykö siihen jotakin seksuaalisen suuntautumisen tai sukupuoleen liittyviä asioita, nouseeko niistä jotakin tarpeita. Ihan lyhyesti normeista, koska normit on jotain sellaista, mitkä myös vaikuttaa tähän väkivaltaan, vaikuttaa siihen, miten esimerkiksi sateenkaarinuoria kohdellaan. Ja on tärkeää tunnistaa, että normit rajoittaa, ahdistaa ja sulkee ulkopuolelleen potentiaalisesti ihan kaikkia. Eli ei pelkästään sateenkaarinuoria, vaan ketä tahansa nuoria, jotka jollakin tavalla rikkoo tai poikkeaa siitä normista. Mutta normit luo myös toisille turvallisuutta, ja nehän on myös olemassakin sen takia, että ne tavallaan helpottaa meille, helpottaa meidän tulkintaa tästä maailmasta, ja me tavallaan luodaan normeja myös siksi, että ne antaa meille semmoista niinku turvaa esimerkiksi meidän ajatteluun, että me voidaan ennakoida, miten asiat menee. Ja silloin, kun ne normit on tavallaan luomassa jotakin turvallisia rakenteita, ja ajattelurakenteita ihmisille, niin silloin niiden rikkominen voi aiheuttaa myös pelkoa tai muita negatiivisia tunteita. Ja tämä on ehkä se, mihin Heta lyhyesti viittasi myös siinä kiusaamisen dynamiikassa, että se normien rikkomisen aiheuttama niin kuin negatiivinen reaktio perustuu usein tähän. Mutta normithan ei missään tapauksessa ole muuttumattomia, niitä voi haastaa ja tulee haastaa ja purkaa. Ja ammattilaisilla on siinä hirveän keskeinen rooli, koska ammattilaisilla on sellainen asema, positio, josta voi ikään kuin määritellä sitä maailmaa ja maailman normeja jollakin sellaisella tavalla, mikä vaikuttaa niiden nuorten elämään. Tietysti sukupuolinormeja olisi tärkeää laajentaa sillä tavalla, että ne mahduttaa sisäänsä mahdollisimman monenlaiset ihmiset, eikä sulkisi ulos ketään. Mutta se normien ja normatiivisen ajattelun ja kielenkäytön tunnistaminen ei aina ole helppoa, jos itse mahtuu niihin normeihin. Eli on tärkeää myös pohtia ammattilaisena sitä, että mihin muottiin, mihin normeihin itse oikeastaan mahtuu ja mitä se sitten jättää itselle näkymättömiin. Ja tuossa viimeisenä pointtina ehkä just se, että miten siellä omassa työssä ne normit näkyy myöskin niinku rakenteissa, eli vaikkapa lomakkeissa, vakiintuneissa toimintatavoissa, miten se näkyy omassa puheessa. Lyhyesti sukupuolisensitiivistä työotteesta. Sukupuolisensitiivisyyden ajatus tosiaan on se, että se auttaa näkemään ihmisen kokonaisena, ei ainoastaan jonkin sukupuolen edustajana, mutta myös siinä omassa sukupuolessaan, ja auttaa näkemään myös ne, millaisia vaikutuksia sillä sukupuolella sen ihmisen elämässä ja siinä sen hetkessä kontekstissa on. Sukupuolisensitiivisyys ei ole sama kuin sukupuolineutraalius. Joskus julkisessa keskustelussa näkee, että nämä asiat menee vielä hieman sekaisin. Koska sukupuolineutraalius
se helposti johtaa sukupuolen vaikutusten sivuuttamiseen. Ja jos me taas väännän vähän rautalangasta, niin sukupuolineutraalius voi olla tosi hyvä asia esimerkiksi laeissa, kuten se, että meidän avioliittolaki on nykyään sukupuolineutraali. Se ei ota kantaa siihen, että mikä se avioon astuvien ihmisten sukupuoli sitten oikeastaan on. Eli sellaisessa tilanteessa sehän tulee kohdelleeksi ihmisiä yhdenvertaisesti siinä mielessä, että siinä ei oteta kantaa sukupuoleen. Se ei ole merkityksellinen asia enää siinä avioliittolaissa. Samaten sukupuolineutraalit vessat on kätsyjä. Siinä ei tarvitse kenenkään tehdä sitä valintaa siitä sukupuolen perusteella siitä vessasta, että mihin menee. Mutta silti kun me tehdään asiakastyötä tai me kohdataan yksilöitä, niin sukupuolineutraalius ei olekaan niin kuin samalla tavalla. Se ei ole hyvä asia ja se ei ole semmoinen niin kuin yhdenvertaiseksi tekevä asia, vaan silloin sellaisessa tilanteessa se usein aiheuttaa sitä sukupuolen vaikutusten sivuuttamista. Eli ammattilaisilla tulisi olla taitoa tunnistaa ja muokata omaan työn sukupuolittuneita käytäntöjä. Ja tunnistaa nimenomaan se, että milloin sillä sukupuolella on siinä työn kontekstissa ja sen yksilöelämässä merkitystä ja milloin ei. Ja lisäksi vielä olisi hirveän tärkeää pystyä tukemaan asiakkaita positiivisissa sukupuolen ilmaisun tavoissa. Eli en nyt lähde sen kummemmin vaikkapa toksisen maskuliinisuuden retoriikkaa avaamaan, mutta kuten kaikki tunnistatte ehkä sen, että eri sukupuoli myös liitetään erilaisia negatiivisia ominaisuuksia, toisaalta positiivisia ominaisuuksia, niin nuorten kanssa voisi myös hyvin pohtia sitä, että mitä ne positiiviset tavat ilmaista sitä omaa sukupuolta on, ja mitkä on ehkä semmoisia tapoja, jotka kääntyykin itseään vastaan, tai jotka on jollain tavalla joko itselle tai läheisille haitallisia tapoja. Eli näitä olisi hyödyllistä nuorten kanssa pohtia. No sitten. Täällä on jo tullutkin esiin se, että sensitiivisyys on aina tärkeää riippumatta siitä, tiedetäänkö me asiakkaan identiteetistä vielä yhtään mitään. Eli kun kohtaat kenen tahansa asiakkaan, ihan jo niin kuin ennen sitä kohtaamista jo etukäteen ja oikeastaan se, mitä tänäänkin olette täällä tekemässä, niin opettajatte tiedostamaan ja työstämään niitä itse tekemiä ne oletuksia, ennakkoluuleja ja stereotypioita. Ja muistaakseni Milla tuossa jo viittasikin siihen, että meillä kaikillahan on ennakkoluuloja, me kaikki tehdään oletuksia ja se myös niin kuin kuuluu tavallaan ihmisenä olemiseen. Mutta tärkeämpää onkin se, että tunnistaa, että miten ne vaikuttaa omaan työhön ja tavallaan pysäyttää sen oletuksen tekemisen jälkeen itsensä, että hetkinen, että oliko tämä faktatieto vai onko tämä mun oletus ja miten mä oikeastaan, onko mun järkevää toimia tässä ammattilaisena sen pohjalta vai pitäisikö mun saada lisätietoa tästä tilanteesta, että mä voisin toimia yhdenvertaisella tavalla. Ja tietysti on tärkeää päivittää omia tietoja käsitteistä ja ilmiöistä, sitäkin on täällä tänään tehty ja tosiaan löydätte sitten myöskin meidän lähteiden kautta lisätiedon äärelle. No tosi simppeli seikka on se, että pyritään kiinnittämään huomiota sukupuolittamiseen omassa puheessa ja oikeastaan niin kuin riisumaan sitä sukupuolittamista sieltä pois. Suomen kielessähän hän-pronomini on tosi kiva, kun se on sukupuolineutraali, mutta sen sijaan meidän monet substantiivit oikeastaan sitten tekee sen sukupuolittamisen siinä, missä toisissa kielissä ehkä pronomineilla sukupuolittaa enemmän. Eli meillä on paljon varsinkin niin kuin, ihmissuhteisiin liittyviä sanoja, jotka on vahvasti sukupuolittuneita, niin olisi hirveän tärkeää tuoda sinne omaan sanavarastoon semmoiset sukupuolineutraalit sanat niille ihmissuhteille ja läheissuhteille. Eli tuossa esimerkkinä poika kautta tyttöystävä tai sitten seurustelukumppani. Että on tosi paljon väliä sillä, että kysyykö nuorelta seurustelukumppanista, vai kysyykö tyttöystävästä olettaen, että tällä nuorella ehdottomasti on juurikin tyttöystävä eikä missään tapauksessa poikaystävää, niin sillä sukupuolineutraalilla kielellä voi tuoda tilaa sille, että nuori pääsee itse kertomaan siitä, että mikä esimerkiksi se hänen seurustelukumppaninsa sukupuoli on, jos nuori sen tiedon haluaa työntekijälle kertoa. Ylipäätään on tärkeää kuulostella, että mitä termejä asiakas itse tai nuori itse käyttää, ja sitten käyttää niitä samoja. Mutta jos ei ole ihan varma, että mitä termiä nuori haluaa käytettävä jostakin läheisestään tai itsestään, niin on ihan ok kysyä sitä neutraalilla ja kohtelijalla tavalla. Tietysti aina käytetään asiakkaan toivomaa nimeä. Ihmisillä voi olla monia syitä siihen, miksi he toivovat, että käytetään jotain muuta nimeä kuin sitä, mikä sieltä vaikkapa niin kuin henkilötiedoista löytyy. Tyypillinen syy voi olla se, että se ei vastaa omaa sukupuoli-identiteettiä tai sukupuolen ilmaisua tai sukupuolta ylipäätään. Mutta totta kai siihen voi olla myös muita syitä. Eli olisi tärkeää, että vaikka me joudutaankin ehkä joskus kirjaamaan asiakkaasta se nimi, mikä siellä henkilötiedoissa on, ja se näkyy siellä henkilötiedoissa meille, jos meillä on niihin pääsy, niin että puhutaan asiakkaan kanssa siitä, että on ok käyttää siinä kohtaamisessa sitä asiakkaan toivomaa nimeä, ja sen voi myös kirjata sinne asiakkaan tietoihin. Totta kai myös meidän
oheisviestintä on hirveän tärkeää, ja se on usein tiedostamatonta, mutta sitä pystyy myös harjoittelemaan. Eli se, että kun lähtee puhumaan vaikkapa seksuaalista suuntautumisesta tai sukupuolesta, jos se on itselle vaikea aihe, niin näkyykö se kehon kielestä? Meneekö vähän sulkeutuneen oloseksi? Alkaako puhua jotenkin eri tavalla kuin aiemmin? Punasteleeko, katseleeko poispäin? Ne on kaikki semmoisia rivien välistä välittyviä viestejä, mitä asiakkaat kyllä herkästi tulkitsee. Erityisesti sateenkaarinuoret, muut vähemmistöihin kuuluvat nuoret, osaa tulkita ja on herkistynyt tulkitsemaan sitä, että miten näistä asioista puhutaan. Ja jos he huomaa, että se on ammattilaiselle kammottavan kiusallista, niin ei sitä ehkä tule kauhean luottavainen olo niiden asioiden käsittelemiseen. Ja visuaalisuus ja fyysinen ympäristö, eli se, että voiko olla vaikka pieni sateenkaarilippu siellä oman työhuoneen ilmoitustaulun nurkassa tai jossakin muualla. Onko siellä odotustiloissa esimerkiksi sukupuolineutraalia vessavaihtoehtoa, miten se ylipäätään se fyysinen rakennettu ympäristö vaikuttaa siihen saavutettavuuteen. Niin näitä olisi tärkeää miettiä ihan niin kuin jo kaikkia asiakkaita ajatellen ja ihan riippumatta siitä, että tiedetäänkö me, että asiakas kuuluu seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön. Mutta sitten kun me jo tiedetään siitä asiakkaan identiteetistä, niin kaikista tärkeintä on se, että ei lähdetä kyseenalaistamaan sitä. Oman työn kannalta tietysti voi olla tosi oleellista kartoittaa se, että onko ne sukupuolen tai seksuaaliseen suuntautumiseen liittyvät asiat siinä hetkessä, siinä kontekstissa asiakkaan hyvinvoinnin kannalta olennaisia. Tuossa on muutamia esimerkkejä siitä, mitkä voi nousta esiin. Erityisesti tänään on puhuttukin kaapista tulemisesta ja tietysti suhteet vanhempiin on aina nuorten kohdalla, erityisesti alaikäisten nuorten kohdalla, hirveän merkittäviä jo sen takia, että vanhemmat on usein otettava mukaan, jos lähdetään selvittelemään vaikkapa jotakin nuoreen kohdistunutta rikosta ja näin. Eli on tärkeää niin kuin pystyä puhumaan näistä asioista nuoren kanssa ja osata kysyä niistä semmoisella oikealla ja kohteliaalla ja neutraalilla tavalla. Mut on tärkeää ottaa huomioon myös se, että nuoret on saattanut kohdata paljon syrjivää kohtelua tai ennakkoluuloja tai esimerkiksi vähättelyä tai oman identiteettinsä kieltämistä ammattilaisilta jo ennen kuin he tulevat puhumaan juuri sinun kanssasi. Ja silloin on tosi ymmärrettävää, että nuori saattaa olla varautunut. Eli itsellä ammattilaisena tulee olla sellaista kärsivällisyyttä ja tavallaan pitkäjänteisyyttä siinä, että antaa aikaa sille luottamuksellisen suhteen kehittymiselle. Ja tämähän ei tietenkään koske pelkästään sateenkaarinuoria tämä pointti, vaan tietysti ihan kaikessa asiakastyöskentelyssä tämä on oleellinen asia. Mutta se on tärkeää huomata erityisesti vähemmistöön kuuluvien nuorten, sateenkaarinuorten kohdalla.